Hei, mun on pitänyt alusta asti ottaa videopätkiä ihan Suomesta alkaen, mutta mä oon ollut liian väsynyt ja sekavassa olotilassa siihen, joten nyt sitten yritän aloitella tätä. Mä oon tällä hetkellä hotellihuoneen parvekkeella. Mä oon viime yönä saanut nukkua ja äsken sain vähän syödä ja käydä pesulla. Olo on huomattavasti inhimillisempi. Äsken sain myös yhteyden pakolaisleirin työntekijään. Ja nyt sitten kohtapuoli pitäisi alkaa laittaa kamoja vasaan ja lähteä sinne päin. Se ongelma on, että täällä ei ole julkista liikennettä sinne leirin suuntaan. Mä oon tällä hetkellä Joanniinassa, joka on sellainen suht iso kaupunki, mutta Katsikas on sitten tämä kylä, missä tämä pakolaisleiri sijaitsee, ja sinne ei ilmeisestikään ole julkista liikennettä. Ja täällä on aika niinku ehdoton sillä tavalla, että pystyy niinku toimimaan niin oma auto, joka meillä piti olla alkuperäisten suunnitelmien mukaan, että me koko ajan kuljetaan sitä auton kanssa. Mutta nyt siis mä sain koordinaatit leirin työntekijältä, ja mä aion antaa ne taksikuskille ja toivoa, että hän ei ihan hirveästi velota siitä matkasta. Tänään ei ole yhtään niin lämmin päivä kuin eilen, joskin nyt kello on vasta vähän yli 10. Mutta on tosi kirkasta. Tuntuu, että koko ajan silmät sirillään ja tosi kesäistä, tosi vehreältä ja kaunista. Jos kaikki menee niin kuin mä toivon, tai suunnitelmat on, niin parin tunnin päästä viimeistään mä oon pakolaisleirissä. Sitten mä voin sieltä täällä ottamaan sitten videokuvaa ja valokuvia sitten. Mutta mä voisin vähän näyttää, miltä tästä mun hotellihuoneen parvekkeelta maisemat näyttää.